feministit vihaavat miehiä? Kyllä mä tavallaan niinku ymmärrän tämän, että se voi tuntua siltä, mutta en mä usko, että kukaan feministi vihaa miehiä noin niinku yleisesti, vaan ihan vaan sitä valtaa ja sitä positiota, mikä miehillä on. Toksinen maskuliinisuus on varmaan siinä niinku ytimessä. Ja sitten sellainen niinku patriarkaatin idea. Ihmiset, jotka sanoo noin, useimmiten ne miehet, niin ne on itse sitten taas sellaisia, jotka ei ota huomioon homomiehiä, transmiehiä tai rodullistettuja miehiä, vaan heillä on se oma hegemonisen maskuliinisen ideaali, joka on se mies. Ja sitten nehän itse unohtaa kaikki muut miehet ihan totaalisesti. Siinä voidaan viedä se keskustelu sit itse siitä asiasta johonkin muuhun. Et sehän on niinku tosi tämmönen klassinen herruustekniikka myös, että sä puhut jostain asiasta, vaikka köyhyydestä, ja sit mä oon silleen, ei kun sä vihaat miehiä, jolloin se, niinku se köyhyyskeskustelu jää, koska mä harhautan sen pois. Tai se, että naiset tienaa vähemmän kuin miehet, no ei kun te vihaatte miehiä. Kun aika monella niinku tuollaisessa miesten maailmassa, niin on semmonen, kaikki on vähän sellaista kilpailua koko aika, ja kaikesta kilpaillaan keskenään ja muiden kanssa, niin sitten yhtäkkiä te onkin niin kuin, voi ei, apua, mä en ehkä pääsekään tuonne huipulle, vaan näin muilla on samanlaiset mahdollisuudet, ja sitten se ikään kuin olisi jotenkin heiltä pois. Niin kuin se varmaan siinä ajatusmaailmassa onkin, että ei se niin kuin, kyllä niin kuin tietyllä tapaa ymmärrä, mistä se kumpuaa. Feminismiähän yritetään väittää, leimata olemaan sitä, tätä ja tuota, ja tämä on nyt niistä leimoista, että feministit vihaavat miehiä. No. Sanottakoon se nyt, että feministit eivät vihaa miehiä. Olemmeko samaa mieltä? Käsi pystyyn. Samaa mieltä kaikki. Feministit ovat vihaisia ja loukkaantuvat aina kaikesta. En usko. Ainakaan ne feministit, joita mä tunnen, niin ei pidä paikkaansa. Ja erityisesti toi loukkaantuminen ja se, että aina tää, että no pahoititko nyt mielesi? Menikö tunteisiin? No meni vittu tunteisiin, mut mitä sitten? Niin kuin, että tää on sortoa ja syrjintää, se saa mennä tunteisiin, sen pitää mennä tunteisiin. Kyllähän tolla vaan mitätöidään se kritiikki sille vaan pois. Mielensä pahoittamista, seuraava juttu. Ja näin. Sen täytyy saada sanoa ääneen. Sitähän me tässä niin kuin myös ajetaan feminismissä takaa, että on tila näyttää se tunne. Sitten on vielä toi puolesta loukkaantuminen. Niin sehän on ihanaa, jos on joku toinen, johon se ei ihan mene niin syvälle ja kosketa niin pahasti, joka sit pystyy olemaan siinä sun tukena ja niin kun auttaa sua ja ottaa myös niitä iskuja vastaan, sit, kun niitä tulee sieltä. Et näytä feministiltä, koska pukeudut naisellisesti ja käytät meikkiä. Mä törmään tähän kyllä tosi usein, että no sä et kyllä näytä yhtään feministiltä. Sitten mä oon että miltä feministi näyttää? Tältä. Mulla on toisaalta se tausta, että mun äiti, jo edesmennyt äitini, oli silleen todella HC toisen niin kuin Allan feministi, joka ei antanut mun pukeutua pinkkiin. Leikkasi mun hiukset tosi lyhyeksi. Ja sitten tavallaan niinku kaikki tämä, että nyt mä oon näissä niinku napapaidoissa ja pitkissä hiuksissa, on myös niinku kapinaa sitä mun niinku äidin toisen aallon feminismiä vastaan. Siihenkin annetaan aika semmonen niinku kapea lokero, että mikä on seksikästä. Ehkä sen niinku miehen katseen perusteella seksikkäästi. Joka niinku tuo esille mun sitä naisellista anatomiaa. Mäkin olen monesti kuullut sitä, että se on hyvä, että sä näytät niin normatiiviselta, että sit kun sä puhut näistä asioista, niin se menee niinku helpommin perille ihmisille. Että jotenkin sit mun teki senkin takia välillä mieli pukeutua niinku täysin omaan tyyliini vastaisesti. Se on niinku ihan perseestä. Ilmeisesti sedillä on hirveän pakottava tarve määrätä, mitä naiset päällensä laittaa. Että miltä sen ihmisen pitäisi näyttää, että varmaan, en mä tiedä tuleeko ne jostain sieltä, missä piti, kukaan ei sheivaa kainalokarvojaan tai muuta, ja sit pitää olla täysin, mikä on sekin ihan fine. Mä en ymmärrä, miksi siitä on tullut niin suuri symboli niin kuin tämmöisestä kainalokarvafeminismistä niin kuin joillekin, että se on heistä hirveän niin kuin kamalaa. Eikö siinä ole kyse niin kuin rehotuksesta siitä, että kukin saa rehottaa ihan tavalla, jos toisellakin, millä tahansa tavalla. Mun mielestä se liittyy tähän. Se on sitä niin kuin myös vallankäyttöä, sitä, että hei, että mä voin rehottaa tässä yhteiskunnassa vapaasti, mä voin puhua näistä asioista vapaasti, kukaan ei rajoita mua, mun tekemisiä.
Mm. Kannatan tasa-arvoa, mutta en ikinä voisi kutsua itseäni feministiksi. Ja mä veikkaan, että monelle, jos niinku tulisi niitä feminismin sisältöjä ja muuta, tulisi tuomaan esille, ilman että mainitsee, että se on feminismi, niin voi olla se, että vau, tämähän on tosi hyvä juttu. Sitten saman tien, kun sanot, että se on feminismi, se Niin mä en niinku tiedä, että miksi ihmiset sanoo niin. Miksi sä sanot, että kyllä mä kannatan tasa-arvoa, mutta sit mä en kuitenkaan halua tunnustautua? No se perinteikäs argumentti usein on se, että kannatan niin kuin naisille tasa-arvoa, mutta myös haluaisin nähdä muille tasa-arvoa. Ja sit silleen niin kuin mun ajatus feminismistä on se, että se on ihan kaikkien sukupuolten vapausaate. Niin ja sit kun kyse ei ole nimenomaan siitä, että vaan niin kuin naisten ja miesten välinen tasa-arvo, vaan niin kuin eri ihmisten. Tasa-arvo ei riitä kuvaamaan, mitä feminismi on. Koska feminismi on niin paljon enemmän, että tasa-arvo on ehkä semmoinen niin kuin, sana tai sanoja. Feminismi on nimenomaan tekemistä, aktiivista tekemistä. Mä mietin nyt vaikka niin kuin ihmisiä, jotka on ehdolla vaaleissa. Et sanotaan, että sä oot niin kuin Mynämäellä ehdokkaana tai sit sä oot vaikka Helsingissä ehdokkaana. Niin lähdet sä jakaa esitteitä, että olen feministi, ajan tätä ja tuota asiaa. Se toimii Helsingissä. Mut sit voi olla, että ehkä Mynämäellä tai jossain muualla. Se voi olla niin, että sun on helpompi ajaa nimenomaan niitä asioita jossain pikkuhiljaa edistää, vähän jopa ehkä kulisseissa. Että mä veikkaan, että on paljon sellaisia feministejä, jotka ei vaan sano, mutta ovat sitä kuitenkin jossain. Ei sun tarvii kutsua itseäsi feministiksi. Sun ei tarvii kutsua itseäsi miksikään, miksikä sä et halua, koska tärkeintä on just ne teot. Mulla on yksi tosi hyvä ja läheinen ystävä, jonka kanssa mä oon niinku käynyt näitä keskusteluja, joka siis on silleen, että hän ei halua kutsua itseään feministiksi, että se niinku leimaa liikaa, koska he pelkää, että sit heitä tulee joku tenttaamaan silleen. Ja sit ne on silleen, ahaa, mutta et tiennyt tätäkään, ethän se voi olla feministi. Ja sit toisaalta, jos joku feministi jossain tekee jotain, ja jos sä sanot olevas feministi, niin sit sä oot vähän niinku samassa kelkassa ja sun on pakko niinku, se on ikään kuin, että sit sä kannat koko maailman feministien teot niin harteillas. Joo. Feminismin taakka. Niin, kun taas me ollaan feministejä tässä, mutta me ei kukaan olla samanlaisia, että me ollaan jokainen ihan omanlaisemme feministi aivan samalla tavalla kuin meillä on jokaisella niin kuin oma luonne ja persoona muutenkin. Miehet ovat feministejä vain näyttääkseen paremmilta naisten silmissä. No, tämähän on ensinnäkin tietysti selkein hetero näkökulma tähän, mutta siis totahan kuulee ihan älyttömän paljon jatkuvasti. Ihan tätä paskaahan toi. Mä oon itse törmännyt monesti siihen, että ihmiset, jotka sanoo, että he on feministejä ja sitten he toimii niinku epäfeministisesti, niin jos heille huomauttaa siitä, niin sitten he on silleen, että nyt kyllä nostan niinku kädet pystyyn ja silleen minä vain yritin auttaa. Että sitten mä mietin, tässä on myös vielä olettama, että kaikki naiset olisi jotenkin feministejä ja sitä mieltä, että on siistiä, että joku on feministi. Mutta kyllä se on mun mielestä ihan todella seksikästä, jos joku ihminen sanoo, että olen feministi, ja jos hän vielä korostaa, että olen intersektionaalinen feministi, niin kyllä mulla tulee semmoinen nice. Feministit yrittävät olla muita parempia ihmisiä. Kuka tunnustaa? Hiljaisuus. Mun mielestä ehkä tähän kiteytyy niinku se totuus feminismistä, mutta samalla myöskin täällä on yksi ylimääräinen sana, ja se on toi muita parempia. Et jos se muita ottaa sieltä pois, niin silleen, että kyllä mulla niinku feminismissa ainakin on pyrkimyksenä se, että mä oon parempi ihminen, kun mä toimin henkilökohtaisessa elämässä ja niinku työelämässä ja kaikkialla paremmin muita ihmisiä kohtaan. Pyrin purkamaan kaikki sortavat valtarakenteet, niin silloin se tekee musta niinku ikään kuin paremman ihmisen. Se on ehkä ihan, se olisi hyvä pyrkimys ehkä jokaiselle ihmiselle, että yrittää olla parempi ihminen kuin mitä oli äsken tai eilen. Mielestäni kuitenkin ehkä se on se suurin ongelma, mikä on ollut, että kun pitää katsoa itseään joskus peiliin ja tutkia, että kuinka paska sitä oikeasti loppupeleissä on tosi usein ja edelleenkin on. Et sen takia se päivittäinen duuni on kuitenkin sitä, että on silleen, että jahas, no niin. Niin, mutta nimenomaan just se, että tajuaa sitä omaa paskuutta ja sitä, että meidät on kasvatettu tässä yhteiskunnassa tällaisiin rakenteisiin. Pienestä pitäen meitä on vähän ohjailtu, ei tarkoituksella edes välttämättä, mutta kun me ei ihmisinä edes ymmärretä, miten vahvasti ne rakenteet meihin vaikuttaa, että tuo sukupuolen edustaja tekee tuota ja tuota. Ei feministi eikä kukaan muukaan ole muiden yläpuolella.
lähtökohtaisesti. Me ollaan kaikki samalla viivalla, mutta jokainen tekee niinku työtä itsensä kanssa. Yrittäen kehittää itsestään niinku parempaa versiota joka päivä.